kaikille. Nyt on tällainen 12. päivä. Moi Roope, huomenta. Pistää kädet tässä. Noin, ihan nopeasti. Kastellaan kukkaa. Tän se ääni, kun muistetaan vettä tonne. Huomenta, postelioni. Jos edes sellainen olet. Tää ei mennä. Ei, mitä sä teet siellä katolla? Joukot on ihan mahdottomia hulikaaneja. Ja 12. Turistiaalto iskee kylään lähiaikoina. Varmista, että tie kylään on kunnossa. Lumiukot tanssii kynttilöiden päällä. Ja sit voi lähditä siitä, että pääseekö turistit tänne lainkaan. Mikä ihminen olla vielä päässä. Palkkaa eilisestä. Mä aurasin lunta koko päivän. Ja sinne ei maksa mulle. Luultavasti sen takia, että te olette heti saman tien sitten pistäneet tänne lisää lunta, niin nyt ne luulee, että mä en oo tehnyt mitään. Aika ilkeitä näin tuossa lumiukot. Ei mitään tommosia. No, tämä meillä on työkaluilla pärjää. Jutellekin assassinia, että se Leap of Faith hinto toisen päälle. Ja sit siitä tulee lumikasa. Se olis kyllä niin onnellinen näkö mun mielestä. Musta tuntuu, että me ei minecarttia tarvita, koska jos tiellä tosiaan olisi joku tukostes pienen matkan päässä. Itse asiassa mietin just, että mitä nuo meidän lumiukkoja kanssa tehdään. Tiedättekö, mitä niiden kanssa kuuluu tehdä? Mä ajattelin, että mä en voi pistää tuota porttia kiinni, koska sit mä en pääsis takaisin. Niin mun on vähän pakko tehdä siihen semmonen väliaikainen. Tommonen niinku palika pistää siihen eteen, että mä voisin lapioida tieni sisälle, että mikä monsteri tai mikä ei pääsin myöskään sinne aivan tänne. Noin, en mä usko, että kyllä läisin pistää lopuksi. Räntää. Aika kiva. Herää sitten töitä räntäsateessa. Hyi. Tähän mennessä näyttää ihan hyvältä. Hyvältä näyttää hyvältä hetki. Ei tää tämmönen mun muistaakseni ollu. Onkohan salama iskenyt tuon puuhun? Koska täällä kuitenkin on näitä sateita aika paljon. En mä tiedä, onko sukkosateet niin kauheasti. Mutta jos siihen on kuitenkin päässyt iskemään salama. Ja sit se salama totta kai sytyttää, jos joku tulee. Ja just silloin ei oo räntäsatanut niin kauheasti. Niin se puu on palannut. Se tuli on tarttunut siitä tähän siltaan ja sitten siltaan romahtanut. Koska se on ainoa järkevä selitys, mitä mä täällä keksin. No joo, keräileessä näitä palasia täältä alhaalta. Jätä ainakin kaikki nää rautatiepalat, koska puuta saa nyt noista puista kerättyä. Kuin iso väli tässä mahtaa olla? Toivottavasti täällä on tuo tarpeeksi näitä ratapaloja tuohon. Mä uskoisin, että tämmösiä tarvii. Jotakohan
Axel pitäis pärjätä. En mä sit tiedä missä nää muut palaset on tullut. Perus silta pystyy tähän. Mä löytyy lisää ratapalasia. Jos tehdään tää tietoista suoraan ensin. Tänään tulee todennäköjään nälkä kerronkin. Mutta perustaa vähän lisää ruokaa. Sitten raha on nyt kertynyt kuitenkin. Joo. Tää ei karttunut tolleen alaspäin, koska mikään ei ole tukemassa sitä. Sitten nähdään. Käydään aivan keskustelua vähemmän tuolta alueelta. Sitten on nähdä näitä ratapalasia pikkusen enemmän kuin näitä tähän tarvii. Hukkaa minnekään tai mitään. Ihan hyvä. Ai niin, kun rautatiepalathan eivät pala. Niinpä tietenkin. Sen takia tuo noin ne on säilynyt täällä. Ihan hyvä. No, toi pitäis pitää se niinku jotenkin pystyssä. Sit vois kyllä osaako. Ei, tää. Siinä maha, missä painitaan muuten. Niin. Kaksi kertaa vielä. Huhhuh, nyt alkaa kyllä pelottaa jo. Ärsyttäviä nämä räntäsateet. Niitä on lampaita varmaan jossain tämmösiä villivuohia. Kun ei ruoho kasva takaisin. Tää on tommonen vaikka. En mä muista millainen täällä oli tää. Rakenne. Tiedä me. Tarkka oikeesti palauttaa. Sehän on tommonen. Mä en tiedä onko se mikään maailman kaunein, mut. Huonostikaan, mut siis. Tää on vähän tämmönen. Joo. Ei riitä puu. Mitä käskee se. Tää. Kuka tää on? Pistetään nyt dörttiä siihen. Ja vaan sen takia, koska. Koska vähän köyhä. Kai mulla on annettu mitään varusteita mukaan. Ei tietenkään kukaan ollut varautunut siihen, että täällä olisi ihan oikeasti joku rikki. Noin. Oi. Toivottavasti tuo kylässä ei ole mikään syttynyt tulee tänä aikana. Jostain kotiin, vaikka tuleekin vähän nälkä, mutta silti. Joo, ei näytä mikään olevan tulessa. Ainoa savu, mitä tulee, tulee savupiipuista. Noin. Sitä porttikin perässä.
Onks kaikki lumihukat on? Eikö ei räntä saada tuhoa lumihukkoja? Se kannattaa pitää kyllä Gilbertti sisällä. Gilbertti? Se on sieltä. Se on sentään kunnon jätkä, se ei oo ulkona koko ajan sotkemassa kaikkia paikkoja. That's what you get. Kun sotkette joka paikka, niin. Joo. Siinä oli tämän päivän työ. Onneksi käytiin tuolla. Menikö sade pois? Jäi! Hyvä. Täältä on kyllä kaikki totaalisesti lumiukot kadonnut. Mutta ehkä ne meni suojaa jonnekin. Ehkä ne meni joidenkin puiden alle suojaa tuttua. No joo. Tuo. Siinä oli tää päivä. Mitä? Kaikki pois. Mä käyn ruokaostoksilla tuossa. Kohta syödään. Se nyt tää pahimpaa nälkää. Noin. No mut, huomenna on 13. päivä. Nähdään sitten silloin uudessa hommassa. Moikka.